me fuel, give me fire, give me that which I desire. Se meni ihan vittuuksi, kaikki meni ihan vitun säätämään. Hyvät ihmiset, olemme saapuneet Poriin. Ilmasta vähän näkyypi, täällä on satanut ja rataa kuivatetaan parhaillaan ja toivottavasti päästäisiin tuosta puolen päivän aikaan ajamaan. Kello on nimittäin nyt 8:38 ja toivottavasti päästään ajaa kohta. Nyt laitetaan teltta pystyyn. Se meni ihan vituksi, kaikki meni ihan vitun säätämiseksi. Sitten kato, kun ensimmäistä kertaa kun oli toi, niin vittu, kun ei näe mitään. Kaikki pitää vaan yrittää muistaa vittu, että se on tossa. Ensimmäinen lähtee kuulemaan ihan jäätävää säätämistä autossa ja ekaa kertaa Hanssi käytössä, niin vaikuttaa siihen kun pää ei liiku mitenkään. Niin semmoista, että toivottavasti seuraavassa lähdössä sitten tulee parempi lähtö. Mä oon tottunut ottaa vähän tiukkaa kiinni. Paljon se oli 60 jalkaa? Mulla ei ole rillejäkään. Paljon 60 jalkaa? Oho! 156. No ilman kas. Jumalauta. Nyt on hyvä. Semmoinen lähtö, tää oli jo vähän parempi, kuten siitä vähän näki, niin keula vähän nousi siinä hyvin ja äsken kuulitte, niin kyllä oli Karppa tyytyväinen lähtöönsä. Aika sama, 3 kilometriä huonommat loparit. Satku oli 6,7 oli lopetus. 1,57 oli 60 jalkaa. En tiedä oliko radastakin, mutta tuntui niinku huonommalta lähtö ainakin. Vaikka no 1,57 ja 1,54 niin aika lähelle samaa niinku lähtönä. Mutta loparit oli vähän heikommat. Se pikkasen haki siinä alussa. Jalkainen siinä. Se oli helvetin huono. Tiedä miltä se näytti, mutta tuntui aika liukkaalta. Se ei lähtenyt niinku... Ei. Oi. Ei juma mun kuulokkeetti. Elikkä semmoista vaan, että siinä oli päivän viikon virallinen lähtö. Seuraavaksi me otetaan jonkin sortin lisenssiä lähdöt. Me vedetään varmaan joku 2 lisenssilähtöä ja sit me lähdetään kotia kohti. Tähän jossakin. Bye bye.
On ollut ihan mahtava päivä Porissa ja on ollut mun mielestä, tää on ollut ihan sairaan hyvä paikka. Kuitenkaan lemppariksi mee. Seuraavaksi pakataan kamat ja tähän tulee varmaan lopputekstit ja en mä tiedä miten mä tähän editoin. Ja... Ei siinä. Seuraavissa kisoissa nähdään. On mukana. Seuraa IGs Boogiemania ja myös YouTubessa. Me nähdään seuraavissa kisoissa. Se on. Eli kaikki meni ihan vitun säätämään.